Seinäjokihan on erittäin nopeasti kasvava kaupunki ja yrittäjällehän se on mieleinen paikka, missä on imua, missä koko ajan nousee taloa toisensa viereen ja ihmiset haluaa kehittyä ja haluaa tehdä uusia asioita. Seinäjokiset on sellaista kansaa, että kun ne jotain päättää, niin ne pysyy sen päätöksensä takana. Ne ei meinaa eikä voivottele, vaan ne tekee. Ja se on aika iso juttu mun mielestä, että Seinältä puuttuu sellainen meinaamisen kulttuuri. Jakamo ratkaisee teollisuusyritysten kroonisen ongelman tiedonjaossa toistensa kesken. Jakamolla menee erittäin hyvin. Me ollaan 4-vuotias firma ja 4-vuotias palvelu myös. Tällä hetkellä Jakamolla on asiakkaita yli 30 maassa ja niihin lukeutuu muun muassa APP, Wärtsilä, Valmet ja Outotec. Nämä ensimmäiset 4 vuotta me ollaan kannettu niitä lähtötelineitä lähtöalueelle ja nyt me koetaan, että me ollaan valmiit lähteä oikeasti liikkeelle ja ottaa se jäätävä sprintti. Tähän asti mä uskon niin, että se meidän menestyksen resepti on ollut se, että meillä on ollut pohjaton halu ymmärtää asiakkaan ongelma, mikä liittyy niiden tiedon jakamiseen. Me ollaan haluttu ratkaista se ja ainoastaan se. Jakamon tavoite on aika yksinkertainen juttu. Meidän ainoa tavoite on se, että Jakamosta tulee täydellinen palvelu informaation jakamiseen ja kollaboraatioon teollisuusyritysten välillä. Vuonna 2025 kasvu siivittämänä Seinäjoki luo nahkansa. Kaupungin-keskusta näyttää aivan erilaiselta. Meillä on jalkapallodynastia, 10 Suomen mestaruutta vyöllä. Meidän provinssi on keksinyt uudestaan rockifestarin, muut seuraa sen esimerkkiä. Ja sitten yhtenä pienenä nyanssina Seinäjoella pitää pääkonttoriaan yksi Suomen menestyneimmistä internetyhtiöistä.